Vaikka hailata. Tin, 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 tin. Mulla sitten käsi heiluu. Se sitten heiluttelee päätään sivuillekin. Ei mitään! Sä pilasit tän videon, kun ravistelit. Pilas videon, kun ravisteli. Hei! Ei, älä laita sitä kameraa sinne. Ei, kun mulla... Vauhtia. Hyvin, tässä se on hyvä. Ei. Nyt sillä on aasinkorvat. Apua! Ui, ettäkö melkein tippuu. Taas mä kuvaan Mimi. Se luuli, että tää on tutka. Mulla on muuten kuuma. Oo. Rappuri. Kaikki luulee, että tää on tutka, niin ne hiastaa. Se ei luulu. Oo. Ei. Mä en tiedä mitä mä painoin, mutta se pelittää jo. Tää kamera. Semmonen, että olisi pitänyt valita joku. En mä tiedä. Joku. Nimi pelkää sitä.